Ei siellä enää menohaluja hyökkäykseen ole. Justus Lehto kumminkin taas haluaa toiseen suuntaan ehdottomasti mennä. Ei tähän palloon kumminkaan kiinni pääse. Nyt lähtee vaarallisesti vastahyökkäykseen jälleen. Justus Lehto siellä nousee. Siihen tulee Kohonen ja Tikkanen ja ohittaa Lehto molemmat. Justuksen kautta uudelleen rakentamaan tilannetta. Justus Lehto yrittää syöttää, mutta syöttö pomppii Omer Baldelle. Omer Balde kumminkin Ahmed Al-Sheikh ja puolelta siellä tekemässä työtä laidalla. Jälleen tulee Justus Lehto riistoon. Lähtee nopealla tempokuljetuksella juoksemaan ylös. Pääsee keskikentällä hetkellisesti palloon, mutta siellä Justus Lehto pääsee pallon ottamaan jälleen porilaisille. Pyörii pallon kanssa keskikivin palloa juoksuun Ahmed Al-Sheikhille, mutta jälleen pääsee pallon riiston keskialueella. FC kumminkin pallon ensimmäisenä. Lehto lähtee nousemaan, syöttää laajan. Samaan aikaan kumminkin FC Jatselle lähtee hyökkäykseen. Viimeinen syöttö Tikkaselta Heikko eikä sitä omille saa. Nopeasti tilanne taas uudelleen sitten kumminkin porilaisilta kääntumasta. Justus Lehto. Lehto pääsee siinä hyvin 2-3 pelaajan ohi. Lähtee leikkaamaan keskelle Omer. Syötön katkaisemaan. Siellä keskitystä haetaan boksiin päin. Joni Kivijärvi tähän kumminkin. Tikkanen hakee sieltä Kivijärveä. Tai Joonatan Lehto saa siinä sen verran liuttua, että pallo riistetään. Nyt tulee vaarallisesti nopeasti Pori Jats katkoon tässä kohtaa FC Jats. Justus Lehto vaihtaa, josta FC Jats pääsee uudestaan hyökkäystä rakentamaan. 42 minuuttia pelikellossa, nyt täytyy Kuopiolla. Sieltä otetaan vähän alempaa mukaan Justus Lehto tilanteeseen. Lehto laittaa Firminolle, pallo pomppii nyt vaarallisesti. Ja Justus Lehto Niemisen kautta hakee pallon, mutta nopeasti pääsee Lemio. Justus Lehto. Nopea ovella syöttö. Nyt saadaan hyvin Justus Lehdolle sieltä juoksuun pallo. Sieltä haetaan Firminolle suoraan syöttö. Pasisalo kohti boksia, väkiparta väliin, Lehto hyvin suojaa itselleen tilaa ja aikaa. Sen jälkeen lähdetään Riihimäen vauhtiin Riihimäki, Nokikkainen Österlundin kanssa ja Riihimäki sijoittaa. Ja jos suunta ei ole ylöspäin, niin sitten rauhassa katsotaan alaspäin ja lähdetään tilaisuuden tullen ylöspäin. Firmino tavasti luvassa. Vitosen alue täytetty pelaajista takatolpalta. Hyökkäys. Mutta kyllä Jatskin jälleen upea kombinaatio keskialueella. Lehto jalalla väkevästi eteenpäin. Matala nappaamaan pallon käsinsä ennen rankkarialueen rajaa. Koistisen kautta eteenpäin, mutta Jats ristää. Lehto Kupsilta kentälle tuli. On ollut lähes jokaisessa Kupsin hyökkäyksessä mukana. Al-Vehliekin Kuopiossa ja Kupsissa uusi mies Hongan organisaatiosta. Paamaan Joonatan Lehto katkoo. Pallo pomppaa Justus Lehdolle. Lehto pyörähtää alaspäin. Väkiparran kautta Joonatan Lehto, Justus Lehto. Näppärästi Jats palloa liikuttaa kärkipelaajana, niin vaihdosta sisään tullut Al-Vehlie näyttäisi olevan aika lailla Muhammedin kanssa ylimmällä oksalla, mutta ei siinä onnistu. Rantanen maltilla Lehdolle, Lehto Sasakille. Ja 40 minuuttia on pitkä aika jalkapallossa. Siinä ajassa ehtii tapahtua vaikka ja mitä. Katsotaan mitä nyt tapahtuu, kun Lehto kuljettaa oikealla
Tanakan kanssa pallossa. Irtopallo pomppii kuitenkin Lehdolle. Lehto jälleen väkevästi pallossa jalalla. Levaka pallon haltuun ottaa. Lehto leikkaa oikealta keskelle, ei saa vetoa. Melko vapaana jopa päässyt laukausta suorittamaan, mutta nyt Lehto väkevästi keskeltä jalalla eteenpäin tavoittelee Firminoa. Mattila Lehto Lehdolla nämä on perinteisesti kyllä todella hyvänlaatuisia nämä kulmat. Lehto taas mun mielestä kentän paras pelaaja tänään. Loistava tempokuljetus, pari vastustajan ohittaminen, oikea-aikainen läpisyöttö just oikealla kovuudella. pohjalta. Myös Sasakin pelaa aika korkealla tällä hetkellä. Isolla riskillä haetaan tasoitusta, niin kuin tietysti kuuluukin. Näin se kuuluu olla. Jatse pääsee nyt keskialueelle Lehto. Ja taas Justus Lehdon hieno yksilötaito tuossa. Loistavasti kuljetti ja piti palloa suojauksessa koko ajan niin hyvin, että vastustaja oli pakko käytännössä. Heittoa heittää laitaa pitkin eteenpäin. Lehto. Ja nimenomaan Justus Lehto syöttää Joonatan Lehdolle. Hyvää peliä veljeksiltä keskenään. Justus Lehto ohittaa Lietsan, pääsee boksiin. Edelleen pitää pallossa. Lehto otti taas vaarallisuutensa tuossa tilanteessa ja pienesti kiinni tuossa on jalan vapaaksi. Hänellä on erinomainen laukaus, jos vaan saa jalan vapaaksi tuossa riittävän lähellä maalia, niin maalin todennäköisyys on jopa kohtuu iso. Tappioksi. Katsotaan mihin suuntaan tämä ottelu tänään kääntyy, kun Lehto tuo väkevästi jalalla keskeltä. Lehto on erinomainen näissä tilanteissa, kun hän pääsee kuljettaa isojen tilojen yli tuota palloja. Lähes poikkeuksetta hänen ratkaisut on myös tosi oikeita, että joko ne päättyy hyvään laukaukseen tai sitten tällaisen oikea-aikaisen hyvän syöttöön. Vasemmalla palloa liikkeelle kohti boksia. Siihen maalin eteen tulee lähelle. Lemiota taka-alueelta Sasaki. Lehto käsi pystyssä ja maalia kohti keskitys. Firmino jatkaa. Ja korkealla tossa. Rammulla hyvin. Baranov ottaa kakkospallon, mutta ei pysty kunnolla huolta pitämään. Lehto nappaa pallon. Lehto kaadetaan. Jatson peruutellut hyvin maalin liikkeelle ja nyt ensi kertaa klubi jalalla eteenpäin. Toivonen oikealta. Lehto antaa yhteensä 27 peliä tämän kauden miesten ykkösessä. Nyt Lehto pyörähtää, kääntää keskelle. Keskiympyrästä löytyy Lehto. Usiama olisi oikealla vapaana. Lehto avaa suoraan kohti Rantaselle boksiin, mutta siinä ei onnistu. Hakee kuitenkin loistavasti irto oikealle Lehdolle. Boksin kulmassa pienet jalkakynät ohittaa Suutarisen haltuun ja lopulta Uusitalo tilanteen selvittää. Lehdon todella hämärän oloista ja ei sanoisi, että pimeää on vielä, mutta hämärää. Pagnalle Lehto puolenvaihto vasemmalle menee kuin meneekin. Nyt se nähdään, keskitys lähtee. Tänään Jatsin kulmat ovat olleet melko vaarallisia. Etokia korkea taka-alueelle, Firmino puskee. Boksiin.
Takaviistoon Lehto. Matala laukaus etukulmasta myllättää Johannes Pentin ja lukemat 1-1. Justus Lehto. Lehto. Pitkä tempokuljetus löytää hyvin välistä Rantasen takaviisto. Kohti Lemmiota pallo menee Firmino kuin melkein kuivui kasaan nyt Jatsilta. Kovaa prässiä ja Lehto rokottaa 3-1. Justus Lehto. Tossa Jatsilta, mutta nyt Justus Lehdon vapaa potku matalana. Muurista pallo kimpoilee aika lailla tuo keskusta on sillä lailla hyvin KPV hallussa. Ushiyama. Lehto etenee sitten kautta PS Kemissä. Sieltä lähtee hyvä pallo ja hyvä maali myöskin tulee! Näin sieltä upea! Ihan nyt suunnitelmien mukaan vasta hyökkäystä lähtee Justus Lehto rakentelemaan. Justus Lehto etenee. Hänellä on kokemusta Veikkaus vielä boksissa, mutta lähestyy. Justus Lehto tulee pallon kanssa. Siellä on todella paljon nyt kyllä Lehto tuo tähän joukkueeseen kyllä kokemusta. Ja Rantanen taas saa pallon sinne. Justus Lehdolle pelataan keskeen. Lähtee nopeaan juoksuun sieltä. Kokkolan keskuskenttä on tuttu alusta hänelle ja nyt tulee Rantanen jälleen. Rantanen vetää, upea veto ja sieltä lähtee oikamoinen tykki. Syöttö keskelle. Jats katkoo keskeltä Lehto. Tavoittaa laidasta Rantasen hyvä. Virtanen boksiin, Lemio katkoo. Nyt tiukkaa taistelua pallosta. Lehto tulee 2 taklauksen läpi. Toimittaa palloa Puustiselle. Puustinen. Lehdolta loistava puolustuspelaaminen tuossa boksin rajalla ja pääsi vielä pallon kanssa ylös ja loistava syöttö kuljetuksen jälkeen. Musa menettää pallon ja Jats saa hyökkäyspään riistolla nopean hyökkäyksen aikaiseksi. Lehdon. Pienestä kiinni Justus Lehto on pelannut erittäin vahva ensimmäisen jakson ja ollut todella lähellä useamman kerran joko maalisyöttöä tai jopa maalia. Että pelannut erittäin hyvän ottelun tähän mennessä. Miesten ykkösen ottelusta Jats PKK. 9 minuutin Lindholmin osumalla PKK johtaa 0-1. Johtaako tauolla vielä sen muuta? Ja Justus Lehto ei ole tyytyväinen erotuomarin vihellykseen, vaikka oma joukkueen vapaapotkun saikin. Vähän outoa aikaa oli ainakin vihellys, kun pallo oli Jatsilla hyvin kontrollissa ja haki selkeästi syöttöä Rantaselle. Juuri tätä syöttöä. KK vie peliä lähes miten tahtoo nopeista hyökkäyspääriistä. Nyt Lehtoa kohden. PKK:n taukojohto on kääntynyt tappioksi. Ja kohta PKK tekemässä toisaalta hän ei sitä alkua ihmetellyt sen suuremmin, sillä suurin osa joukkueesta vaihtui täksi kaudeksi. Kesonen pääsee laukumaan, mutta matala laukaus maita pitkin jää heppoiseksi ja Jats pääsee purkamaan tilanteen. Hyvin Jats liikuttaa palloa ykkösellä. Justus Lehto jalalla keskiviivan yli hyvällä tempokuljetuksella. Pelaa pallo kohti Koljahampuoria, Luhtanen välissä. Luhtanen kääntää Justus Lehdolle. Ja nyt on Shirman Osso sekä 25 Rafael Isidro Ferreira Garcia. Kun Jats tulee jälleen maalista virtaa saaneen alakerrasta Lahdenmäki, hyvää alakertaan Lemio Lehdon kautta. Jats lähtee tilannetta rakentamaan.
hyvin linja. Paras paikka tähän otteluun Firmino. Vasemman jalan laukaus tolppaan ja sen jälkeen vielä pallo jäi boksiin. Mennään. Etok löytää vierestä. Lehto lähtee temmolla eteenpäin. Löytää. Pitää nyt maltilla palloa. Lehto. Etok tekee liikkeen eteenpäin. Nopeasti. Pelaamisen ikäraja on 18 vuotta. Apua pelaamisen hallintaan pelaamaltilla.fi. Atlantis kääntää peliä nopeasti, mutta Lehto ristää ja pallo pomppii ja Lehto laukoo. Omia. Nyt pääsee Jats. Lehdon kulma etualueelle. Pilkun tuntuma pallo tulee Firmin jaksolla, joten sekin kertoo sitä, että Jats on saanut hyvin painetta pois käytöstä. Siellä valtion virallinen kellonaika myös Palloliiton tulospalvelu. Jotain tietoa jostain, mutta kenttäkoulussa kertoo, että 55 minuuttia oli varoituksen. Syntyi aika, kun ja maalin aika on varmasti aika liki samaa. Justus Lehto, upea vapaa potku taka-alakulman vasemmalla jalalla. Kiertävä matala laukaus, Jats maalin päähän. Justus Lehto maalin tekijänä. Että hieman tarkemmin nyt. Lehto lähtee kuitenkin kokeilemaan, eikä ollenkaan hassumpi. Esiintynyt myös tällä stadionilla ennenkin kotijoukkueen paidassa Jatsin hyvän paineistusjakson jälkeen viimeisellä kierroksella Jats isännöi Ropsia ja Atlantis matkustaa Oulun luista. Justus Lehto hassuttaa Asarin. Kinonso
taas seinä, mutta keskitys Lemio välissä. Lehdolta oiva näppäryys ohittaa Sipin. Sipi tulee kuitenkin hyvin puolustamaan, pääsee vielä pelin alle. Lehdolta hyvä puoli. Ykkösellä yrittää pelata eteenpäin, mutta Kinonso katkoo. Justus Lehto rikkovaa osumaa. Pari kertaa Jats on ollut lähellä. Levittää aivan laidan tuntumaan Luhtaselle. Lehto tulee hakemaan läheltä palloa. Vaihtaa puolta vasemmalle kohti Rantasta. Rantanen ohittaa Kumpulaisen, pääsee hyvin gesteistä peli tällä hetkellä. Lehto kuljettaa poikittain. Joonatan Lehto. Jälkeen Lemion kautta Lehdolle, joka on tullut alaspäin hakemaan palloa. Lehto, nyt päästetyt maalit myöskin kuvaavat hyvin sitä, kuinka puolustusorientoituneesti joukkue pelaa. -3 siirtyi VJS:stä EPS:ään, mutta Lehto Kinonson kanssa seinäpeliä. Luhtanen hyvä liike laidalla eteenluiden tuloksista paljolti riippuen, että kummassa Jat sitten kauden päättää. 2 putoaa ykkösestä suoraan. Kinonso Lehdon kautta kääntö vasemmalle. Jatkoo Kinonso. Löytää hyvin keskeltä Lehdon. Lehto lähtee jalalla väkevästi eteenpäin. Edelleen Lehto löytää keskeltä huolta. Jats riistää pallon. Lehto keskikaistalla. Erittäin hyvä syöttö Rantaselle ja Rantanen kohti etu. Pallo keskialueella Justus Lehdolla. Lehto pitkää vasemmalle Sasakia kohti. Puolustusmuotoon ja Jats tulee ehkä viimeisiä kertoja tällä jaksolla. Rantanen jälleen keskityspaikoilla taka-alueelle ja antamassa prässiä KPV:n puolustukselle. Oteng ei saa palloa haltuun. Luhtanen keskellä kenttää. Lehto akseli toimii Lemion kautta Lehto. Nieminen uudestaan Lehdolle. Lehto etenee, laukoo. Uudestaan Polvi. Sasaki välissä. Lehto kaatuessaan pelaajita Etokille ja Etoki katkoo. Mutta katkoo vain puolittain. Lehto boksissa, laukaus ja Korhonen upea. Helen Rantanen, Lehto laukoo. Lähti juuri liikkeelle. Lehto keskiympyrässä kuljettaa palloa eteenpäin. Helen Sasaki katkoo syötön ja Jats lähtee vauhdilla eteenpäin. Nieminen, mutta Polvi ei sitä käytä, vaan lähettää pallon kohti pilkkua ja lopulta Justus Lehto pallon haltuun ottaa ja lähtee vauhdilla eteenpäin. Syöttää Pustiselle, Pustinen. Lehto ja nyt on Lehdolla
aikaa ja tilaa kuljettaa keskeltä eteenpäin. Helen mukana hyökkäyksessä. Lehto laukoo itse. Avausjaksolla laukaukset maalia kohti tai ylipäänsä laukaukset. Nopeasti Jats pallon takaisin. Kääntymään levittää Lehdolle. Lehto keskittää. Nieminen Jatsin lähentelyyritykset. Tää Ilola tulee hyvin katkomaan Jatsin syötön, mutta irtopallon nappaa Justus Lehto punaisille. Tällä syötöksi tarkoitettuna ollut alaspäin pelaamassa, joten peli. Sometsä laukoo puhtaan hudin ja Ropsin kääntää peliä yli puolen kentän. Lehto puolustajien Lehto Joonatan Justukselle. Justus etenee keskeltä väkevästi, ottaa Rantasen mukaan vasemmalta. Justus Lehtoon puolen vaihto vasen. Lehto oikealla. Edeksi pallon Lemio nappaa sen. Lehto Niemiselle kun klubi 04 on siirtynyt johtoon. Kakkospallon puskee eteenpäin. Strömbeck vaikeuksissa. Lehto ristaa pallon, löytää vierestä Firmino puolittain Vetrin. Puolustaa eteenpäin laajoja alueita ja se taas tarkoittaa, että tuossa on sitten välillä heidän selustassa aika paljon tilaa. Ja nyt luultavasti Forspakka katselee keltaista korttia tilanteen jälkeen, kun repii Lehtoa. Sitten Rantanen kantapää syöttö taaksepäin epäonnistuu ja siihen pääsee
ei tällä kertaa. Kyllä nyt paikkoja tulee. Että kyllä sanotaan, että vikaa 13 minuuttia, niin kyllä varmaan Visar pääsee vielä ainakin kerran kokeilemaan. No luulis kyllä. Nyt on ollut Epsillä aivan huikeita paikkoja. Jo hämättää, jos ei jotain nyt vielä keksitä tähän viimeiselle vartille. Lehdolta lähtee Sasakille, pallo Visavuorelle, Visavuori löytää sitten Justus Lehdon. Justus Lehto vasemmalla jalalla pistää tänne Rantaselle, Rantanen. Tästä on hyvä ottaa hyvät asiat mukaan ja nautitaan tästä voitosta.